Nonni. Nyt ollaan Kahilanniemen päädyssä. Aikaisemminkin kuvattiin vissiin jostain tänne. Tää oli tää niin sanottu. Jotenkin tästä tulee mieleen semmonen vähän semmonen hämähäkkisaari. Metsä semmonen. Lähdetään kiertää ja kattoo millainen tää on. Tämähän niin sanotusti menee läpi täältä. Läpi ympäri. Siinä on joku näköjään tehnyt majaa. Joskus aikoinaan muistan, kun yksi äijä teki kanavan varteen majaa ja tippui alas ja löi naulat omaa päähän. Sillä oli vähän huono maja niin sanotusti. Ja isonneksi kovin korkea ollut, niin ei sille kovin huonosti tainnut käydä. Nää näitä vanhoja juttuja niin sanotusti. Niin. Joo, tosi vanhoja juttuja siis. Niin sitten tässähän nyt menee tämmönen mukava kiertoreitti niin sanotusti. Että tää niinku kiertää tää saaren ympäri ja eikä tässä nyt oikein. Parit täällä oli ne grillipaikat muutamat. Ja sitten oiskohan täällä ollut vielä semmonen vähän, no periaatteessa kalastuspaikkakin saattaisi tuossa kädessä olla, jos haluaisi kalastaa. Niin voisi vaikka heittää vähän onkea sinne järveen niin sanotusti. Niin tämmönenhän tää. Täällä on näköjään kaavettu vähän puuta ja on vähän sen näköinen. Nää nyt varmaan ihan heti oo kaatumassa, mutta ei sitä tiedä milloin, jos nää jossain vaiheessa kaatuu. Ehkä nää pysyy vielä vähän aikaa. On nää pysynyt aika kauan jo pystyssä. Osa vaan näyttää vähän tommoselta. Ei niin ihan hyvältä enää. Joo, tässä on tosissaan kyllä. Tosta menee väleikkö. Siellä on taas pari valjakko tuli kuvaa mukaan niin sanotusti. Joo. Vähän meinaa unohtua nämä jutut tässä, kun kiertää ja kattelee ja kuvaa, mutta tästähän pikkuhiljaa oppii tätä niin sanotusti vähän sellainen näyttämään, että miten tämä homma toimii itselleen, niin sitten osaa itse myöhemmin paremmin, jos vähän muistaa itse tutkiskelua harrastaa ja tehdä huomioita ja jotain semmosia parannusehdotuksia. Sittenhän sitä niinku muistaa, että miten. Tuolla on nyt tuo kärki. Siellähän me ollaan käyty. Se on nähty jo. Sieltä on kuvattu. Tietysti täältä suunnasta sitä ei ole kuvattu, että millainen se on. Niin voisi sen tietysti katsoa nyt sitten. Ja on vähän tuommoista puustoa siellä täällä. Mut joo. Tämmönenhän tää. Tommonen ihan perus kallio ja kiviä ja siellä on vielä joku ankkuripaikka taitaa olla tuollaisella, jos haluaa jollain vedellä tulla kesällä tohon noin. Tai talvella, jos on niin kevyt ahkio, meinaa lähteä lentoon. Voi köyttää siihen kiinni tai muuta. Joo. Sitten katsotaan tää toinen puoli vielä tästä, että miltä tää näyttää niin sanotusti. Täällä on vähän jonkunnäköistä tommosta maapohjaa tommosta. Onks tossa tuohon? Tuo on nyt ihan kanjoni kuitenkaan, että joku solaha tuo saattaisi olla niin sanotusti. Vähän kiviröykkiöitäkin täältä löytyy. Kaiken näköisiä. Sieltä löytyy nuo rillipaikat. Ne voidaan mennä tosta toisesta kohdasta, keskikohdasta about.
Katsoa vähän. Tuollakin on vähän tollasta. Tänne katsomaan mitä täältä löytyy. On aika liukkaan näköinen. Ja vaikka kaatus, niin mennään tänne päätyyn ekan katsomaan mitä täällä on. Tähän löytyy niin sanotusti sivukalliot tämmöset. Joo, sielläkin joku rautatanko pystyssä. Joo. Täällä on nää kalliot niin sanotusti nyt sitten. Siellä on taas joku parivaljakko sielläkin. Aikaisemmin oli näkiäkseni koira ja mies. Nyt on joku, en tiedä, joku, onkaan jotain nuorisoa saattaisi olla tai jotain. Vaikea sanoa näin kaukaa, kun ei näe, kun ei ole silmälasitkaan päässä. Niin ei tiedä silloin tonne asti oikein. Tässähän on tää grillipaikka. Siinä on käyty vissiin välillä vähän grillailemassa. Hei, siellähän kato. Siellä kato. Siellä on koirakin mukana. Näköjään ilmeisesti. Vähän näyttäisi olevan. Joo. Mut tämmönhän tää, ei tässä mitään ihmeempiä. Jaa, täällä on jotkut käynyt graffittia heittämässä. Nyt sit kuva-arvotus, että mitähän tossa on. Sanotaan, että ekaksi näkisi, että tää on joku lasten elokuvassa joku koirapoliisi, niin vähän näyttää siltä, että se on niinku tossa menossa kädet kainaloissa johonkin, mutta ehkä siinä on jotain kirjaimia tai jotain. Ei tosta kyllä selvää saa. Siinä on kyllä aina ollut semmosia tulkinnanvaraisia juttuja. Myllysaaressa on joskus käynyt tuolla vastapuolella siis, niin siellä on ollut jotain semmosia. Tää yrittänyt vähän katsella ja tulkita. Siellä oli joku Max-nimi, taisi olla jossain Kopperossa ja jotain Beverly Hills Ninjoja ja jotain muuta tollasia, mutta tällainenhän tää. Eipä tässä nyt oikeastaan. Tämmöhän tää menee niin sanotusti. Tosta menee vielä tonne ja tälleen tää niinku menee tää lenkki. Tämähän tekee niin sanotusti semmosen, tuolta tulee kahta puolta, tässä menee yhteen, jakaantuu tuonne, menee yhteen ja tuossa tulee tähän nämä muutamat näin ja sitten tossa on tuo grillipaikka tossa. Siinäpä tuo oikeastaan. Ja juuresta tosiaan pääsee niinku tonne Saimaalle sitten. Et eipä tässä nyt varmaan. Tämmönenhän tää. Siellä jo palureitti häämöttää, niin tähän on hyvä lopettaa. Joo. Kyllä. Ja vanha tuttu kuvaaja on jo joillekin tuttu niin sanotusti.